Tätä kyllä sitten neikeri enää sitä puhua. No. Nusittupa mä kain lalusin. Entä on full lollissa. Ai suuta. Kes se niin kauan nähdys? Men sä vuoteen tarvitsis pöntää. Vittu mä sain katta tätä itse. Mies, kutsu mä anna missä kiilätin numero oli tänne. Otko lähe tekitä? Kutsu kun Matti saattaa jopa vastuun, siinä on Matti saattaa päätynyt. Mä lähe tein koffi, että oli sinne skeema. Tää kylässä kurakista, kun sä paljaksit niinkin tämmöisenä moottorin kautta töitä. Kira lopettaa, kera. Mulle mieltivät lapset. I'm gonna clip it. Miks mä ettäisin lapsista? Mä ei tiedä. Mulle mieltivät. Okei, Kevin, okei. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Tai mihin?